maapallo ei kestä nykyistä tapaamme tuottaa energiaa. Me Turun yliopistossa olemme mukana laajoissa EU-projekteissa, joissa pystytetään eri tutkimusaloja yhdistäviä teknologiahankkeita. Tavoitteena on fossiilipohjaisen polttoaine- ja kemikaalituotannon korvaaminen aurinkoenergian varastointiin pohjautuvilla uusilla, tehokkailla ja puhtailla menetelmillä. Kasvien fotosynteesin eli luonnon aurinkovoimalan tehostaminen on yksi päämääristämme. Täällä Turun yliopistossa muokkaamme yhteyttävistä mikrobeista, kuten levistä, eläviä solutehtaita. Ne tuottavat energiarikkaita hiilirunkoja ja niistä suoraan biopolttoaineita ja kemikaaleja. Näin pystymme tehostamaan moninkertaisesti luonnon fotosynteesin kykyä tuottaa aurinkopolttoaineita ja kemikaaleja. Puhdas ja päästötön energia takaa paremman tulevaisuuden meille kaikille.